Ai saa. Tää on aina myöhässä. Tiedätkö, että on kohteliassa kätellä ihmisiä niinku ihan näin? Ei joo, mitä Brody? Kaikki hyvin Brody. Kaikki, mitä sä teet? En mä tee mitään bro. The fuck? Hyi vittu, miksi sun käsi on noin märkä? Ton takia mä en kättele sua. Mikä hyökkäs? Mun vaan. Hyi vittu, vara, oot sä käynyt tän ohjaimen kanssa uimahallissa? Bro, mä hikoilin käsissä. Miksi tää on näin märkä, bro? Stressas kun sä pelaat? Miten täällä on näin kuuma huhu? Tää edes voi olla takki sisällä, bro. Nyt on vittu. Brody, vittu, laitetaan takki päälle. Bro, mä en haise, vaikka mä hikoilen paljon. Bro, se mitä haise. se tuo ei oo hikki, bro. Tuo suihkusta jotain, Brody. Bro, mä en voi tälle mitään, bro, mutta... Vittu, bro. Älä jaksa, bro. Mihin sä laitat takki päälle? Mitä vittu, Neku? Miten sä hikoilet noin paljon? Bro, et sä taas käy kättele, bro. Ei, bro. Älä enää ikinä vittu kättele mun hyppy.